Tervetuloa Raksapodin pariin. Tänään aiheena rakennusalan johtaminen. Raksapodi. No niin, se on tiistai ja Raksapodin aika. Sen verran täytyy myöntää, että me harjoiteltiin tämä alku jo kerran, koska meillä Mikon kovalevy tilttas. Joo. Jouduttiin aloittaa alusta. Nyt me ollaan harjoiteltu tämä kertaalleen, niin tästä tulee timanttia tästä alusta. Tervetuloa Raksapodin johdon konsultti Mikko Merelä. Tervetuloa lähetykseen. Kiitos. Nyt mä ylennyin konsultiksi, jätetään se mikä mä olin edellisessä vedossa, mutta annetaan sulle edelleen sama titteli, että Raksapodin toimitusjohtaja tällä kertaa, Erkko Nyman. Tervetuloa. Kiitos. Ja tänään tosiaan puhutaan rakennusalan johtamisesta ja puhutaan johtamisesta ylipäätään. Ja mitä johtaminen on ja mitä ihmeongelmia rakennusalalla voi mukaan olla johtamisessa. Näihin me pureudutaan sitten meidän vieraiden kanssa. Mahtava, kun saadaan tänne asiantuntijoita paikalle. Meillä on Rala ry:stä Johanna Holmström, tervetuloa. Kiitos. Sekä Lafa Oy:stä Lauri Fagerlund, tervetuloa. Hei vaan hei ja kiitos. No niin, mahtava. Päästään vihdoinkin nyt aiheeseen sitten ja toivottavasti Mikolla kovalevy pysyy kasassa. Joo, nyt on uudet kovalevyt ja piuhat vaihdettu väliin. No niin. Mutta ennen kuin mennään itse johtamiseen ja sen mahdollisiin ongelmiin, niin otetaan hieman selvää meidän vieraista. Aloitetaan vaikka Johannasta. Mikä on Johanna suhde rakennusalaan ja miten ihmeessä olet päätynyt nykyisiin hommiin? Täytyy pitää tarina lyhyenä, mutta tosiaan mä oon se tyyppi, joka on vähän yli 40-vuotias ja yli 30 vuotta kokemusta rakentamisesta, ja se johtuu siitä, että on paha sukurasite alalle. Ai ammattirakentamisesta. Melkein. Rakentamisesta. Mutta tosiaan mun on isä on rakennusinsinööri ja äidin isä on rakennusmestari, ja meillä on aina rakennettu siis aina kotona. Kaikki tontit täyteen, nostettu lisää, jotakin rakennettu lisää. Ja sitten myös se, että kun jotakin on jossakin tapahtunut, niin muistan elävästi alakoulun kanssa oltiin retkellä ja sitten kaikki lapset ihmetteli tuolla Puutorin parkin työmaata Turussa, että mitä tuolla tapahtuu. Niin mä siellä kovaa ääneen silleen, siellä paalutetaan, että niin kuin oli hyvin tiedossa, että mitä missäkin tapahtuu. Okei. Ja sä oot siis Rala ry:ssä. Joo, rakentamisen laatu Rala ry:ssä tällä hetkellä toimitusjohtajana, ja vähän yli vuoden on ollut nyt tässä tehtävässä, ja on päätynyt tänne ensin on ollut tuolla konsultoinnissa ja tehnyt suunnittelua ja rakennuttamista valvontaa, sisäilmaongelmia ratkonut, ja sitten muutama kierros sitten muun muassa tuolla kiinteistösijoituspuolella ja sitten liiketoiminnan johtamista, tällaista konsulttiliiketoimintaa. Ja nyt sitten, kun tähän tehtävään lähdin, niin jouduin aika paljon miettimään, että no miksi? Että eihän mä ole mikään niin kuin isojen työmaiden niin kuin mikään kuru ja mikään rakentamisen laadun tämmöinen, niin kuin, että siihen nyt osaisin sanoa, että pitää olla tämmöinen ja tollainen ohje. Mutta sitten, kun aloin miettimään joku rekryprosessi eteni, niin hoksasin, että itse asiassa tässähän voisikin olla aika paljon tehtävää. Ja nyt nämä tämän päivän aihepiirit liittyy osaltaan siihen, eli se, että esimerkiksi rakentamisalan kulttuuri, minkälainen kulttuuri meillä on, tunnistetaanko me, niin toteutammeko tietoisesti sitä kulttuuria, mitä me nyt tehdään, ja kaikki tällaiset kysymykset, mitkä sitten linkittyy tosi vahvasti laatuun. Niin Ihan lyhyesti vaan, siis mikä Rala on? Joo, eli Rala on puolueeton ja riippumaton yhdistys, toimija, ja emme saa mistään ulkopuolista rahoitusta, mutta meillä on tämmöisiä omia sertifiointituotteita ja pätevyystuotteita, ja niillä sitten yritys voi osoittaa fiksua toimintaansa, ja sitten myös niitä tuolla julkisessa hankinnassa voidaan käyttää niin kuin kriteereinä näitä meidän tuotteita, että vaikka Ralla-laatusertifikaatti tai vastaavat tiedot, niin sillä tavalla. Okei, kiitos. Sitten Lauri. Aika pitkä kokemus pistettiin tuohon pohjalle ja tekisi mieli pistää paremmaksi, mutta en pysty, vaikka mä oon syntynyt rakennustyömaalle. Mä kävin aika pitkän mutkan välillä vaan pois, niin kyllä sä viet pidemmän korren tässä sitten, että kävin tekemään kaiken näköistä muuta siinä matkalla. Mutta tosiaan syntynyt omakotitalon rakennukselle käytännössä. Isäukko rakenteli meille taloa ja siellä on tullut työkalut tutuiksi ihan pienestä pitäen. Ja sitten mä myöhemmin elämässä vaan ajauduin muutaman mutkan kautta
rakennushommia ja sitten kohta mä löysin itteni valkokypärähommista ja niitä tein tuossa liki 10 vuotta ja päädyin sitten lopulta nyt pistämään oma yrityksen pystyyn ja huomasin nimittäin niissä valkokypärähommissa, että ne on semmoisia hommia, missä virheet maksaa ihan sairaan paljon ja mä olin aika hyvä tekemään niitä virheitä. Ja sitten mä opettelin niihin työkaluja, millä mä voin välttää niitä ja nyt mä yritän sitten oman yritykseni nimessä opettaa niitä työkaluja muillekin ja selvittää, mitä virheitä kukakin tekee ja millä tavalla niitä voitaisiin vältellä. Eli valkokypärällä tässä viitataan siitä, että ollaan työjohdollisissa tehtävissä. Kyllä vain, joo. Kyllä. Eli sulla on sitten oma yritys Lafa Oy. Joo, keksin ihan itse sen nimen. Olisitteko uskonut? Meinasin veikata, mutta tuleeko tämä jostakin, mistä tämä lyhenne on? Vai onko se lyhenne? Onko se joku lappilainen sanonta? Ei se ole lappilainen sanonta. Kyllä se ihan omasta nimestä tulee. Siinä on itse asiassa sellainen tarina siinä nimessä, että ensin se piti olla Lafoy, jossa olisi ollut mun nimen alkukirjaimet ja sitten se Oy yhteen samaan putkeen. Ja mä rekisteröinkin sen yrityksen nimen ja se meni läpi. Ja sitten kun mä ekalle ihmiselle kerroin siitä, että mulla on nyt tämmöinen firma, niin sitten se kysyi, että onko se tää, ja linkkasi mulle jonkun nettisivu, missä oli lafoy.fi, ja sitten mä olin sitten, ei hitto, että ei toi on mun sivu, että mikä juttu tää on. Ja sitten se oli joku pääkaupunkiseutulainen Light Audio and Film Oy, jolla oli tää Lafoy käytössä, ja PRH teki siinä virheen, että ne antoi mun rekisteröidä sen nimen itselleni siitä huolimatta, että se oli jo käytössä. Ja sitten mä joudun muuttamaan sen Lafa Oyksi. Mutta siis työjohto on intohimo. Joo, on. Mun missio on ihan kaikessa yksinkertaisuudessaan nostaa työjohdolle se arvostus, mikä sille mun mielestä kuuluu. Okei. Lähdetäänkö purkaan tätä johtamista ikään kuin vaan ihan alkujuurista, että mitä se johtaminen teidän mielestä on? No. Ja mikä on ongelma, jos ei johtaminen toimi? Toi on kyllä aika laaja kysymys, mutta ehkä siinä aihepiirissä, missä tänään ollaan, niin rakennusalallahan perinteisesti on johdettu aikatauluja, kustannuksia ja prosesseja. Ja sitten meillä kuitenkin ihmiset tekee työt. Ja kaikki tuottavuus ja kaikki lähtee siis henkilöstötuottavuudesta, eli siitä, että miten tehokkaasti ne ihmiset sitä työtä siellä työmaalla tekevät. Niin on hämmentävää, että meidän alalla ei puhuta ihmisten johtamisesta. Meillä ei ole koulutuksessa, rakennusinsinöörikoulutuksessa, minkä itse olen käynyt, niin ei ole ihmisten johtamista siellä ja näin edespäin. Kai sitä jotain johtamista koulutetaan kuitenkin, jos johtajia koulutetaan. Niin edespäin. Mutta se, että tässä on niin kuin meidän alalla mahdollisuus kehittyy tosi paljon, mutta sitten myös on niin kuin haasteita siitä, että miten me johdetaan ihmisiä, miten me osataan kommunikoida, mitä ongelmia meillä syntyy, mitkä olisi ehkä ratkaistavissa niillä ihmisten johtamisen taidoilla ja kommunikaation taidoilla. Niin tässä tämä niin kuin ajatus mulla on siitä johtamisesta. Eli rakennusalalla osataan hyvin johtaa tiettyjä asioita, mutta sitten on semmoinen käppi, ja se on siinä ihmisten johtamisen kohdalla. Mitäs Laurin näkemys? No kyllä se aika pitkälti samoja polkuja kulkee se näkemys, että siinä nimenomaan se ihmisten kohtaaminen on yksi merkittäviä haasteita, mutta kyllä siellä teknisen johtamisen puolellakin ihan näin omakohtaisesti voin kertoa, että on aikamoisia ongelmia muun muassa aikataulutuksesta, ihan semmoisia niin kuin johtamissuorituksellisia ongelmia. Aikataulutuksessa perinteinen tapa johtaa aikataulua, että ilmoitetaan jonkun projektin kokonaisaikataulu. On vaikka 4 kuukautta aikaa tehdä toi omakotitalo tai toi linjasaneeraus. Niin sitten lyödään työkalut käteen ja sanotaan, että saa suorittaa. Mutta sitä ei valvota kunnolla sitä aikataulun etenemistä. Samaan aikaan kukaan meistä ei pysty hahmottamaan 4 kuukauden työmäärää sille, että mitä se tarkoittaa, että mun pitää tänään tehdä, jotta mä oon 4 kuukauden päästä valmis. Niin nämä pitäisi purkaa paljon pienempiä palasia, että siitä saadaan vähän tolkkua siihen sitten. Joo, ja tähän liittyy itselläkin on näitä kokemuksia, että mä menen työmaalle ja olen niin ollut 1 päivän työmaalla. Sitten mulle tullaan sanomaan, että tämä sun työ on 2 viikkoa myöhässä. Silleen, niin kuin, että kiva kuulla, mutta mulla menee tässä nyt niin kuin viikon verran tässä työvaiheessa nyt aikaa. Että nyt mä vasta pääsen tänne töihin, ettei se, että nyt
nyt oli pohjat valmiin, nyt mä pääsen tekemään niitä perustuksia. Että se ei hirveästi joustanne ja sitten viime kädessä sitten työmaalla on laajena, että se aikataulu, koska se on jollakin luvattu, niin sitten se on pakko saada kiinni. Ja sitten se, sanotaan, hiilostus tulee sitä kautta kyllä niin kuin muillekin tekijöille, kuin ketä mahdollisesti ne virheet on tehnyt. Ja ei se virheet ainakaan vähene siitä. Ei vähene, joo. Mutta että jos Johanna sanoit, että työmaalla johdetaan aikatauluja ja prosesseja, vai miten se menikään, että osataanko ne? No, ehkä osataanko edes niitä? No, kyllä niissäkin varmaan sitä kehittämisen paikkaa olisi, ja varmaan niin kuin semmoinen perusajatus ehkä voi ollakin aika hyvä, mutta että sitten se, että miten se viedään ihan sinne käytäntöön asti, ja sitten kun aina tapahtuu jotain, aina tulee joku mokaa, mikä on ihan inhimillistä, ja niin pitääkin tapahtua, mutta sitten se, että miten nämä kaikki asiat siellä pystytään kommunikoimaan, miten ne voidaan hoitaa niin, että siitä ei tule sitten sellaista ongelmaa, että se lähtee kertautumaan sitten sen hankkeen aikana moninkertaiseksi, vaan että pystytään sitten sujuvasti, joustavasti hoitamaan niitä asioita. Niin siinä kommunikaatiopuolessa on vielä aika paljon tekemistä. Eli puhutaan sitten ihmisjohtamisesta ja miten ihminen kohdataan. Onko tämä niin yleinen ongelma sitten rakennus, jos ajatellaan vain rakennusalaa ja rakennustyömaita, niin siis johtaminen kompastuu juurikin näihin ehkä sitten enitenkö? No, jos nyt ihan katsotaan tälleen niin kuin tutkimuksia, alan tutkimuksia, niin voidaan lähteä vaikka ihan näistä erilaisista kyselytutkimuksista häirintään ja syrjintään liittyen esimerkiksi, joita on tehnyt RIA ja RILLI ja Rakennusliitto ainakin tässä ihan lähivuosinakin. Niin siellähän se, miten niitä asioita on hoidettu tai jätetty hoitamatta, niin ihan selkeästi kertoo johtamisosaamisen puutteesta. Eli sitten kun tulee se joku vaikea asia siellä työmaaorganisaatiossa tai ylipäätään organisaatiossa vastaan, niin se on helpompi jättää tekemättä ja keskittyä niihin teknisiin ja tuttuihin kustannuksiin ja aikatauluihin esimerkiksi, ja jättää sitten se hankalampi asia hoitamatta. Ja sitten syksyllä me tehtiin Rala- ja Kira-kasvuohjelma yhdessä Työterveyslaitoksen kanssa tämän Työ 2030-hankkeen piirissä, tällainen rakennusalan tulevaisuusvuoropuhelu, jossa siis selvitettiin, että minkälaista johtamista rakennusala tarvitsee ja kaipaa ja mikä se nykytila tällä hetkellä on. Niin kyllä se valitettavasti sen vuoropuhelun perusteella näytti silleen, että just tällaisia niin kuin hankalia tilanteita, niin niitä ei oikein niin kuin hoideta. Että ne on helpompi vähän niin kuin vaieta kuoliaaksi ne asiat, ja sitten nehän ei häviä siis sillä kuitenkaan mihinkään. Minkä verran tässä, kun teidän kokemukset tai tutkimuksen perusteella, jos siellä työntekijät saisi niin kuin päättää jotain yhden yksittäisen tai nouseeko siellä kaksi semmoista isompaa konkreettista, niin mitä niin kuin ensisijaisesti siellä haluaisi niin kuin työmailla se työntekijät niin kuin parannettavan tuossa johtajuuspuolella? No tuossa mun oman yrityksen asiakastöitä tehdessä mä haastattelen valtavan määrän rakennustyöntekijöitä taustaprosessina sille, että mä tiedän, mitä niille työjohtajille pitäisi kouluttaa ja miten heitä pitäisi siinä nimenomaisessa yrityksessä parhaiten auttaa. Niin yksi semmoinen kysymys, jonka mä oon kysynyt kaikilta, on tämmöinen, että jos huomiseksi sais sormia näpsäyttämällä muuttaa jonkun asian siitä yrityksestä, jonka ei tarvitse olla millään tavalla edes realistinen, niin mikä se olisi? Niin karkeasti 80% kaikista vastaajista sanoo, että kumpa olisi hommat selkeät, että olisi tonttia, mitä saisi tehdä. Ja se on mun mielestä aika surullista, että se on niinku, jos mä annan niinku ihmiselle vaihtoehdon poimia tyyliin lottovoitto tai maailmanrauha, niin ne valitsee ton. Niitä 10-kertainen palkka, niin. Mutta se kertoo varmaan jotain sekin. Eli tämä on sitten myöskin kovasti yhteydessä yleiseen rakennusalan tuottavuusongelmiin, ja tietysti tässä tapauksessa, jos tämä johtaminen saataisiin kuntoon, niin varmaankin se toisi sitten yrityksille katetta myöskin sitä myötä, jos saadaan liiketoiminta paremmin pyörimään. Mutta ilmeisesti rakennusalalla johtajat, onko ne vielä tämmöisiä ukonjääriä, jotka ovat edenneet johtajiksi, ei ehkä johtajamerittinsä ansiosta, vaan ihan jostain muusta ansiosta.
Miten se rakennusalalla teidän mielestä menee? No, tämä on vähän tämmöinen vaarallinen kysymyksen asetelma, mutta varmaan esittämään tilannetta on kuvattu, mutta osittain siinä on myös syynä kulttuuri, siis alan kulttuuri, että kuitenkin se lähtee jo siitä, että jos tilaaja haluaa halvimman mahdollisen, niin sehän ohjaa siihen, että meidän koko niin kuin ala pyrkii koko ajan halvimpaan mahdolliseen, ja se ei välttämättä ole menneenä vuosikymmeninä ollut se, että oltaisiin oikeasti sitten keskitytty johtamisosaamiseen. Mutta sitten myöskin se, että koulutus esimerkiksi niin ei ole koulutuksessa ihmisten johtamisen koulutusta, ja näin edespäin ei välttämättä ole niitä eväitä sitten, millä tehdä. Miten se voi olla mahdollista, että niin johtajakoulutuksessa opetetaan johtamista? Tavallaan, että voisi kuvitella, että oli kyse minkä tahansa alan koulutuksesta, jossa joutuu ihmisten kanssa tekemisiin, ja varsinkin tässähän selvästikin ihmisiä koulutetaan johtamaan joko projekteja, työmaata, mikä tuo mukanaan sitten tietysti niin ihmiset mukaan siihen, niin että siellä jonkunnäköisiä peruspedagogisia taitoja opeteltaisiin. Mutta eihän niitä millään tavalla mitata niitä taitoja, tai eihän se ole muillakaan aloilla. Lähtökohtaisesti Suomessa on semmoinen kisällikoulutustapa hyvin pitkälti mennyt, niin sitten vaan käytännössä siellä työmaalla opitaan ne taidot, jos opitaan, jos ei opita, niin sitten niin vaihtuu hommat, ja sitten niin toikin, että sinne koulupenkille mennään nimenomaan lukemaan niitä paperillisia juttuja ja sitten niin teoriaa. Se on vähän niin kuin tuntuu, että se on Suomessa silleen, että katsotaan, että se on huono asia mennä sinne opettelemaan sitä johtajuutta, ja sitten niin kuin, että armeijassa on se ainut johtajuuspaikka, missä sitä pääsee. Eihän se paras lääkärikään välttämättä ole paras ihminen kohtaamaan potilaita. niin. Ja onhan tuossa varmaan niin kuin yhteiskunnallinenkin kulttuuri taustalla ihan alan ulkopuolelta, että onhan meillä vahvasti se ajatus läsnä, että jotta voi johtaa yhtään mitään, niin pitää olla hirveän vahva substanssiosaaminen siitä johdettavasta alasta, ihan sama mikä ala otetaan. Ja kyllä niin kuin haluaisin haastaa sitä ajattelua aika vahvasti, että ei se, totta kai pitää ymmärtää sitä substanssia, mutta ei siihen vaadita vuosikymmenen työkokemusta, että voi ymmärtää perusperiaatteet jostain alasta. Mikä sulla oli, kun sä lähdet täältä sun, täytyy nyt lafaa, yritin luntata, että meni oikein lafaa perustamaan, niin mikä sulla oli se kantava ikään kuin ajatus, että sä uskalsit sitten hypätä yrittäjyyden epävarmalle suolle? Hirveän iso kysymys. Olisiko sulla ollut jotain parempia kysymyksiä? On mulla täällä. Sä oot selkeästi sitten omassa työelämässäsi kohdannut asioita, mikä sun mielestä kaipaa muutosta. Ehkä se on siitä, että kun on luonteeltaan semmoinen ihminen, joka haluaa vähän ympärillään kaaosta ja vauhtia ja vaarallisia tilanteita ja muuttuvaa ympäristöä, niin sitten missä tahansa yhdessä palkkatyössä, niin vaikka mä oon saanut näitä samoja teemoja tehdä palkkatyöläisenä, mä oon saanut kouluttaa työnjohtajia, mä oon saanut kouluttaa työntekijöitä, niin se käy kuitenkin siinä yksissä puitteissa jotenkin ahtaaksi, sitten kun tarpeeksi monta kertaa suorittaa sen saman prosessin, niin tälleen mä koin, että saa niin kuin haastaa itseensä vähän enemmän ja joutuu pähkäilemään vähän enemmän asioita. Niin, eli sä totesit, että johtaminen Suomessa rakennusalalla on niin syvältä, että siinä on niin paljon hommaa, että siitä voi perustaa omaa yrityksiä ja pyörittää pelkästään sitä. Näinkö se niinku? Sä sanoit sen, en minä. Niin. Mutta kantava voima siihen ja usko ja tieto sitä kautta, että uskaltaa lähteä sitä kautta yrittäjäksi. No onko se kantanut hedelmää, että ootko päässyt tekemään töitä ongelmien parissa? Joo, on kantanut hedelmää. Nyt yrityshän on tuore viime kesältä, ja nyt on niinku tässä alkanut tulee tilauksia sille, että pääsee ihan oikeasti pureutumaan niihin ongelmiin. Mikä on se konkreettinen ongelma, mihin sä esimerkiksi sun projektissa voit pureutua? No yksi, jos otetaan tämän hetken asiakaskeissejä, niin yksi konkreettinen helppo esimerkki on se, että mitä työjohtajan pitäisi työpäivänsä aikana tehdä. Hänelle on sysätty hirveä määrä erilaisia vastuita ja rooleja. On myyntiä, on ihmisjohtamista, asiakaspalvelua, on se työmaan johtaminen, on urakkalaskentaa,
Ja tämä kaikki tulee sillä taustalla, että olet hyvä vasaroimaan, niin kuin näin niin kuin karrikoidusti sanottuna. Ja ne on ihan älyttömän monimutkaisia jossain pienemmissä yrityksissä, etenkin semmoisissa niin kuin 2-3 miljoonaa vaihtavissa firmoissa, missä on 1 tai 2 työnjohtajaa. Ja se, että miten sitä ihmistä kannattaisi ihan oikeasti käyttää, että hän itse selviäisi omasta työpäivästä pienemmällä kuormituksella ja sitä kautta saisi paremmin hoidettua niitä omia ydintehtäviään siinä. Se on yksi hyvä esimerkki. Toinen, tämä jo mainittu aikatauluhomma, että se aikatauluttaminen on ihan lapsen kengissä. Siitä mulla oli ihan hauska esimerkki tuossa, kun mä kävin yhden työjohtajan kanssa läpi sitä, että sille työlle pilkotaan se työ aina maksimissaan 3 päivän paketteihin. Vähän niin kuin periaatteessa tahtituotantoa, mutta ilman sitä nimeä. Ja se ei riitä, että se pilkotaan pakettiin, vaan sitä pitää valvoa. Ja mä sitten sanoin tälle työjohtajalle, että soitat joka päivä. Se oli semmoinen yritys, missä siis työntekijät on pitkin maailmaa, yksi aina yhdellä työmaalla jossain osoitteessa ja toinen toisella, että ei työjohtaja ollut siellä niin kuin paikan päällä koko ajan. Niin soitat joka päivä joka työntekijälle 2 kertaa ja kysyt, että miten mennään aikataulussa. 15 sekunnin puhelu, kirjaat ylös sen. Ja hän ujosteli tätä, että eihän hän nyt niin voi tehdä. Että ei niin kuin työntekijöille ei vaan voi soitella noin paljon, että ne hermostuu. Ja sitten sanoin, että mitä sulla on menetettävää? Ne on nyt jo hermostuneita suhun. Ja sitten se lupasi kokeilla. Ja sitten mä muutamaa viikkoa myöhemmin kysyin, että miten menee. Niin hän sanoi, että 1 palautteen hän on saanut. Ja se oli semmoinen ihan just eläkkeelle jäävä timpuri, kiroilu. Oli suora lainaus. Vittu, oot siellä alkanut välittää meistä. Ja siis se kuvastaa mun mielestä aika hyvin sitä juttua myöskin, että se, että valvoo ei ole välttämättä huono asia. Ehkä suomalaisen työkulttuuriin tai suomalaiseen mentaliteettiinkin ja varmaankin siis johtamiseen myöskin sitten, koska sellaiset johtajat tulee sitten sieltä työkentältä, niin kuuluu myöskin semmoinen, että kyllähän tässä pärjätään, että et sä tarvitse kenenkään, että kyllä minä sormi meni poikki, mutta pistetään taskuun saatana, jatketaan hommia. Ja, se varmaankin myöskin heijastuu myöskin siihen johtamiskulttuuriin sitten. Tai onko suomalaisuus jotenkin oma tapa niin kuin työkulttuurissa sitten? Että... No on varmasti. Siis se, että jotenkin se puheeksi ottaminen voi olla aika vaikeaa ja nimenomaan se, että kyllä tässä nyt pärjäillään ja ei nyt. Ja sitten ehkä sellainen just, että ei haluta häiritä, niin kuin tuossakin esimerkissä oli hyvin silleen, että no en mä nyt voi työntekijälle soittaa, niin tämmöinen, ettei nyt vaan häiritse ketään, niin ihan varmasti liittyy hyvin vahvasti suomalaisuuteen, mutta voihan sitä olla jossain muuallakin, mutta varmasti niin tämmöiset niin ehkä korostuu tässä meidän ympäristössä. Tuossa just yksi, mitä puhuttiin tästä, minkälainen hyvä johtaja, niin se, että kun itsellä on tullut myös nähnyt rakennusalalla kaikennäköisiä johtajia, on tuossa yksi Suomen isoimmista työmaaprojekteista, missä oli, niin siellähän oli jopa niin kuin, ketä ammatikseen ollut siivoojia ja sitten palkattu sinne kyseiseen kohteajaksi niin kuin työjohtajiksi. Niin siellä oli yksikin semmoinen, ketä oli tehnyt jotain siivoushommia koko ikänsä, niin se oli ihan huipputyyppi. Huipputyöjohtaja. Siis se ei ole päivääkään heiluttanut vasaraa, se ei ollut ikinä rakennustyömaalla töissä, mutta se oli ihan huipputyöjohtaja. Ja sitten taas toistepäin, että siellä oli sitten kyllä niinku, kenellä on niinku diplomipaperit ja on diplomi-insinööripaperit ja niiltäkin löytyi niinku tosi iso hajontaa. Että ei se, että ketä siellä on työmaalla se paras työjohtaja, niin ei todellakaan se niinku perustu siihen, että mikä koulutus sillä alalla on, mutta ehkä se ihmisten kohtaaminen on kuitenkin se iso ja siis loppujen lopuksi se, että eikä sekään, että miten asiat on oikeasti, vaan miltä ne tuntuu. Koska hyvin pienillä jutuilla saadaan tehtyä paljon aikaiseksi. Että yksi semmoinen yhteistä, mitä mun mielestä on kaikilla noilla parhailla niin kuin työjohtajilla, niin yksi on se, että niillä on joku muistilappu, koska kukaan ei muista ulkoa kaikkea, jos sä kirjoit puhelimeen, niin ne vähän niin kuin katoo sinne ja kirjoittaa fyysisesti johonkin paperiin. Ne jää helpommin mieleen ja pystyy sieltä työmaakopissa katsoa niitä. Mutta se, että ne kirjaa asioita ylös ja ne tulee niin kuin kysymään, että hei, tarvitseeko jotain tavaraa?
milloin sä saat tuon valmiiksi, milloin sitä tätä niin että edes sillä toisella tulee, sillä itse tekijällä tulee semmoinen fiilis, että niinku, kiinnostaa mun asioita, vaikka todellisuudessa sitä välttämättä ei yhtään mikään muu kiinnosta kuin se, että hän saa nyt niinku sen projekti menee aikataulussa ja hän saa mahdollisesti sen bonuksen, mutta siitä jää se fiilis, että hänestä välitetään ja hän pystyy vaikuttamaan siihen. Ja loppujen lopuksi siinä, kun kirjataan ylös, kun monesti on ollut niitä tilanteita, että sanoo vaikka jollekin mestarille, että joo, meillä menee tässä kaikki hyvin, mutta mulla vaikka paneeli loppuu, niin kuin, että mä pystyn tämän päivän ja huomisen tekemään, mutta ylihuomenna mulla ei sitten ole niin kuin yhtään paneelia, että kunhan mä saan sitten niin kuin viimeistään ylihuomenna tuohon aamulla niin kuin kasan paneelia, kaikki jees. Sitten siitä ei kirjata ylös mihinkään, niin ei varmaan muista. Sitten joutuu vielä soittella perään sinne, että joo, kai sä muistat se paneeli, niin puhuttu, juu, ja ei ole. Tiedätkö, mitä muuta se voi kysyä, kuin se, että tarvitsee jotain huomiseksi, tai onko sulla kaikki tavarat. Se voisi kysyä, että miten kuuluu, miten sulla menee. Miten meni viikonloppuun. Niin. Ihan tämmöisiä tavallisia inhimillisen kanssakäymisen juttuja, että ne jää aika usein pois tuosta nimenomaan Raksalla. Ne jää tosi usein pois. Ei, kyllähän siellä joku saattaa sitten kysyä maanantaina, että saitko persettä. Ja siinä on se keskustelutaso. Kyllä. Se on aika. Mutta se ei siellä hirveästi syvällisiä juttele ketään. Aika vähän. Niin ja varmaan sitten se niin kun tämmöinen kulttuuriasia taas, että onko totuttu tällaiseen ylhäältä päin tulevaan ohjeistukseen, siis ylipäätään, että odotetaan, että joku kertoo, että mitä pitää tehdä ja sitten ei ehkä niin helposti itse kerrota niistä mahdollisista ongelmista, mitä esimerkiksi siellä tulee vastaan, ja tämä asia linkittyy tosi vahvasti rakentamisen laatuun ja siihen, että sitten kun tulee ongelma, koska eikö se ole jotenkin, että rakentaminen on sarja jotakin ongelmia, epäonnistumisia, en muista, mutta joka tapauksessa ongelmahan tulee aina vastaan, tai joku virhe tai joku muu inhimillinen moka, ja siis sehän kuuluu asiaan myöskin, että niitä tapahtuu niin kauan kuin ihmiset tekee. Mutta sitten se, että miten niitä hoidetaan, että ilmoittaako sinne esihenkilölle vaikka, että hei, nyt on tämmöinen ongelma, niin jos sieltä tulee sitten ne haukut niskaan, että mitä helvettistä tulet tämmöistä kertoa, että menet sinne vaan ja jatkat hommia ja niin kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan, vai otetaanko se asia vastaan, että no hei, hienoa, että tulit kertoa ja nyt hoidetaan homma. Tai sitten vielä niin kuin tästä tulee vielä yksi pykälä lisää niin kuin tähän luottamukseen, että sitten jos joku tulee kertoa, että hei, täällä olisi meillä ongelma, mutta se ei olekaan oikeasti, että siellä olikin kaikki ihan fine, että se olikin vaan tämmöinen vähän niin kuin, että olin ymmärtänyt väärin tai nähnyt väärin tai jotain. Että siinäkin kohtaa se vielä olisi se palaute, että hei, mutta hienoa, että tulit sanoa, että tämä on meillä tärkeä juttu, versus se, että sitten siinä kohtaa tulee ne haukut niskaan. Niin ihan lähtien siis tällaisista asioista, että miten kommunikoidaan ja mikä se luottamuksen taso on, että onko se vaan sitä hierarkista, että sä odotat, että me ei vahingossakaan sanoa, mitä teet, vaan omia hommia, vai onko se niin kuin yhteistyötä ja onko se kumppanuutta, että se oikeasti yhdessä rakennetaan ja tehdään tätä hommaa eteenpäin. Onko tämä, kuinka, miten mä sanoisin, onko isoilla firmoilla samat ongelmat kuin pienillä firmoilla? Onko missä tasossa puhutaan, jos puhutaan isoista rakennusyrityksistä vaikka, joilla on iso organisaatio, niin onko siellä isot ongelmat, osataanko siellä jalkauttaa paremmin tämmöistä johtamistyyliä ihmisläheisempää, vai onko se enemmän tämmöistä pienten ja keskisuurten yritystä, ketkä on syntynyt vähän tällainen mututuntumalta? No ainakin sen verran nyt on tuolta, mitä nyt isojen yritysten kanssa on jonkin verran ollut tekemisissä, niin ainakin tällaista niin kuin kulttuuriajattelua on edistetty hyvin paljon, ja on suhteellisen isoja yrityksiä, joissa on tällaista niin kuin nimenomaan ihmisten johtamisen sisäistä koulutusohjelmaakin käynnistelty. Ja sitten toinen, mikä tietenkin vaikuttaa meillä isoihin yrityksiin, on vastuullisuus, mikä pakottaa reagoimaan tiettyihin asioihin siellä rakennustyömaan ympäristössä. Mutta siitä huolimatta niitä kulttuuriin liitännäisiä ongelmia, niin niitä on kyllä siellä isoillakin yrityksillä ihan samalla tavalla kuin pienillä, mutta ehkä pienillä sitten voi jotkut asiat korostua vähän enemmän. Niin, oikeastaan mä voisin niin kuin omasta puolestani kommentoida tähän sen, että tässä nykyisessä roolissa niin kuin enimmäkseen puuhaan pienien firmojen kanssa, mutta sitten nyt kun ollaan Johannankin kanssa yhteistyötä tehty tuossa ja on päässyt noiden isompien firmojen kanssa juttelemaan, niin kyllä ne ongelmat lopulta on samat, niissä on vain 1 0 perässä isoissa firmoissa.
tai 2. Mutta kuten Johanna sanoi, niin siellä niihin on herätty eri tavalla. Ja siellä on ymmärretty jo se tilanne, että jotain tarvii muuttaa. Mutta sitten isossa yrityksessä kuitenkin sit siellä johto ja keskijohto käy koulutuksissa ja siellä ymmärretään hyvin, mutta se käyntikortti siihen yritykseen on kuitenkin sillä työmaalla se, joka sen kirvesmiehen kanssa juttelee. Että jos se ei valu sinne asti se koulutus tavallaan, niin sittenhän se firma on työntekijöiden silmissä kuitenkin aivan yhtä paska kuin se ihan sama, mitä se ylijohto sitä touhuaa. Mikko oli jotakin järkevää sanomassa. Joo, oli varmaan tosi järkevää sanomassa, mutta just se tuli itselläkin ajatuskatko, mutta tuohon liittyen tähän, että miten siellä työmaalla otetaan se niin kuin myöskin vastaan se kommentti, että jos joku tulee mulle vaikka sanomaan, että nyt sä teet niin kuin toi paskasti tehty, niin monesti sekin, kun ei osata sitä palautetta myöskään antaa, ja sitten myöskin silleen, että siellä myöskin aika helposti otetaan itteensä. Ja nyt ei ole kysymys siitä, että mistään tietystä, että mä haluan hyväksyä tai en hyväksy sitä, että miten se kommentti otetaan vastaan. Monesti sitten ruvetaan syyttelemään kaikkea muuta. Mutta just se keskusteluilmapiiri, jos lähtee siitä, että kun sitä ei ole, niin sitä palautetta on tosi hankala ottaa vastaan, niin hyvässä kuin huonossa. Ja nyt mä muistan myös sen asian, mikä mulla oli, niin se, että pienemmissä firmoissa mulla on itsellä kokemus se, että niissä se työnjohto ja se ilmapiiri toimii paremmin. Syystä, että koska sitten jos siihen havaitsee jotain, niin siihen kun sanoo jotain, tekee asialle, niin siinä yleensä tapahtuu jotain muutosta. Isoissa firmoissa ne on niin isot ja kankeat organisaatiot, jos siellä sattuu olemaan työnjohdossa tai työntekijöiden puolella tai jotain esimerkiksi tämmöistä kiusaamista tai tämmöistä niin kuin ahdisteluttua tai mitä tahansa, niin se niin kuin puuttuminen on tosi hankalaa siihen, tosi kankeeta ja sitten just se monesti jää sinne byrokratia rattaisiin ja loppujen lopuksi mitään ei tapahdu. Ja sitten taas pienessä firmassa, niin siinä kun ne hommat on mentävä, osuttava rattaille, muuten se on niin kuin se pikkufirma on sitten siinä. Ja myös se, että minkä takia itse sitten myös ajatellut, että haluaa pitää oman firman niin kuin pienenä, koska se, että mä pystyn tietyllä tavalla reagoida töihin ihan eri tavalla, mä pystyn järjestelemään niitä töitä niin kuin eri tavalla sinne työmaille ja pystyy pitämään sen tietyn niin kuin henkilökemia paremmin niin kuin kasassa siellä, että se niin kuin itse näen, että se toimii paremmin. Tai jos mä pystyn, olisi vaikka pikkujoulut tai sille, että myöskin näyttää työntekijöille eri tavalla, että se niin kuin arvostaa se, että pikkujouluihin panostaa muutama satasella per työntekijä, niin se on niin kuin mahdollista pienessä firmassa, jossa työntekijöitä on, sanotaan nyt joku, missä on alle 10 vaikka, niin, mutta sitten taas kuinka moni firma, tuommoinen iso, jossa on 1000 työntekijää järjestää sitten sen tasoisia pikkujouluja, että muutama satainen per työntekijä, niin ei niitä ole, ja sitten myös arvostus tosi heikosti näkyy siellä sitten työntekijöiden näkökulmasta. Mäkin olen ollut yhdessä niin kuin isossa rakennusalan firmassa, jossa ei yhtäkään timpuria tai muuraria kutsuttu firma pikkujouluihin ikinä. Et siellä firmassa Quatro-rakennus nimeltään ei ole enää, se on mennyt konkurssiin tuossa ajat sitten. Mutta siis ihan niin kuin, silleen, niin kuin esimerkkinä se, että kyllä siellä vähän niin kuin normaali duunarit, niin vähän katsottiin sitä pahalla. Silleen, että ei siinä, että kun ei saa sitä niin kuin kirjettä, mutta ei myöskään tule niin kuin mitään semmoista niin kuin kiitosta tai hyvää joulutoivotusta. Tai sitten joissain firmoissa, kun tarjotaan kaikille joku, siinä on joulukori, josta todellisuudessa tulee semmoisia asioita, joita sä et välttämättä yhtään olisi halunnut. Niin ei välttämättä myöskään pysty samalla tavalla ottaa huomioon, mitä ne vaikka työntekijät oikeasti haluaisi vaikka joululahjaksi tai vaikka juhannuksena tai muuten, että semmoinen niinku sen toiminnan myöskin mukauttaminen työntekijöiden oikeiden niinku haluja ja tarpeiden mukaan on isossa firmassa tosi hankalaa. Niin, eikä sitä ainakaan niinku pysty tekemään mitenkään silleen, että se sieltä jostain ylimmästä johdosta niin kuin sitä hoitaisi, vaan sittenhän se menee sinne, niin kuin mikä se lähiesihenkilö ja miten se hoitaa hommat siellä
porukassa, niin sehän niin kuin vaikuttaa tosi paljon. Mutta tuohon sun esimerkkiin siihen, että kutsutaanko pikkujouluihin tai ylipäätään, niin siinä on nimenomaan niin kuin kyse siitä, että nähdäänkö me rakennusalalla se, että ihmiset ne työt täällä tekevät. Ja se, niin kuin, jos ajatellaan johtamista, niin johtamisella on hirveän iso merkitys myös työhyvinvointiin. Eli silloin, kun on oikeudenmukaista ja on selkeää ja ei ole mitään tällaisia ongelmia, tai jos on ongelmia, niin niihin puututaan, mutta näin edespäin, niin siis silloin iso merkitys oikeasti meillä, niin kuin, jos ajatellaan koko Suomea, koska rakennusklusteri on isoin työllistäjä, ja jokaisen lähipiirissä on todennäköisesti joku ihminen, joka on rakennusalan kanssa töissä tavalla tai toisella, niin sillä on tosi iso vaikutus, että miten tätä alaa johdetaan ja miten niitä ihmisiä huomioidaan siellä. Onhan se johtaminenhan on sillain kokonaisvaltaista, että se on pelkästään muutakin kuin se, että oletko sinä suorittanut aikataulussa tämän ja miksi et ole. Ja sitä vaan se vaikuttaa koko siihen tavallaan sen työntekijän sitoutumiseen siitä. Totta kai sitoutunut työntekijä sitoutuu suorittamaan tavallaan samaa projektia paljon tehokkaammin kuin semmoinen, joka ei tunne itseään merkitykselliseksi, koska sehän muodostuu tosi monesta asiasta sitten se, että minkälaiseksi sä koet itsesi niin työmaalla ja työntekijänä ja työyhteisössä ja kaikessa tässä. Ja sehän tulee monesti siitä, että minkälainen se tappi sulla on sillä työmaalla, että onko teillä hyvä jengi siinä keskenään, joka haukkuu työjohtoa, vai onko teillä hyvä jengi siinä keskenään, kuka voisi työjohtajan kanssa haukkuu vielä sitä firmaa ylintä johtoa. Niin siinähän ne vaihtoehdot oli. niin. Mutta siis mä vielä hiukan jatkan tähän tuohon, niin nyt tavallaan oli tuossa ehkä sen asian ytimessä, että minkälainen porukka ja miten niin siellä, mikä se on se sitoutumisen taso siihen ja merkitys, niin henkilöstötuottavuuttahan on Suomessa tutkittu ja on ihan tälleen niin rakennusalan kohdistuen tutkittu. Ja nämä huippuhenkilöstötuottavuusindeksin yritykset verrattuna heikoimman henkilöstötuottavuusindeksin yrityksiin, niin siellä ero kannattavuudessa 201%, joka on aikamoinen. Ja tosiaan se, että siellä sitten tutkittiin myöskin siinä aineistossa, että miksi se henkilöstötuottavuusindeksi sitten on niillä tietyillä yrityksillä niin korkea, niin siellä tärkein tekijä on esihenkilön tunneosaaminen. Eli ei esihenkilön asiaosaaminen, mikä on sitten sitä, että osaatko sä rakentaa sen asian ja osaatko neuvoa ja niin edespäin. Sekin nousi, mutta se nousi vaan tiettyyn pisteeseen asti, mutta sitten sinne huippuun henkilöstötuottavuusindeksiin, niin esihenkilön tunneosaaminen ja toisena niin työpaikan ilmapiiri. Ja mitä mä sanoin just siivoojasta työjohtajana. Niin. Ja tämä mun mielestä on silleen tässä kulttuurissa hankala asia keskustella, että jos mä lähden tuonne työmaalle rakennustyöyritykseen, Rampen Remppa Oy, anteeksi jos semmoinen firma oikeasti olemassa, ei ollut tarkoitus. Rampe on mun pseudonyymi, mä käytän sitä tämmöisissä aina. Mutta jos Rampen Remppa Oy lähden puhumaan tunneosaamisesta, niin nauretaan pihalle sieltä. Mun on pakko pystyä pukemaan se jotenkin niinku konkreettisiin tekoihin ja esimerkkeihin, että sillä on niinku mitään kaikupohjaa. Tämä on niin tämmöinen monissa paikoissa, monissa firmoissa vielä niin macho-kulttuuria, että ei täällä mitään tunnejuttua ruveta höpöttelemään. Ja se on ihan fakta, että ihmisten johtaminen, tunnejohtaminen, niin niillä päästään ihan sairaan pitkälle. Ja se, miten saadaan ihmiset heräämään silleen, että haluatko saada samasta työstä enemmän palkkaa? Joo, totta kai. No, jos jotain menee pieleen, niin sano saman tien sille, soita, tai kun huomaat, että tavara loppuu, niin soita sille työjohtajalle, että mulla loppuu tällä tavara. Mutta monesti se ajattelu-maailma on just silleen, että ei kuulu mulle, ja jossain jotain tapahtuu, niin ei kuulu mulle, tai niinku se, ja sit se semmoinen vähät väliä, me ollaan vaan töissä täällä. Mutta tuo koulutus auttaisi mun mielestä, voisi auttaa siihen, että joskus ihmiset, ketkä ovat jolla on hyvät tunnetaidot, jotka on hyviä tyyppejä ja pidettyjä esimiehiä tätä kautta, niin niillä voi taas olla ongelmana sitten, että ne ei saa niitä hankalia asioita sitten ikään kuin sanottua eteenpäin, että tämä on oikeasti sun tehtävä, sun täytyy niin kuin sanoa tämä näin, että tämä homma menee näin, eikä tästä keskustella tarvittaessa. Että se on tosi hankala paketti myöskin löytää tietyissä asemissa oleville johtajille semmoinen, että sä oot hyvä kuuntelija, ymmärtäjä, ja sitten sä osaat kuitenkin olla tarpeen mukaan semmoinen ikään kuin johtaa sitä, että näin tämä menee.
Niistä jämäkkyyttä tarvitaan sitten kuitenkin siellä taustalla. Ja siis tosi vaikeitakin tilanteita voi hoitaa empaattisesti. Eli niin kuin oli sitten kyse vaikka koeaikapurusta tai YT-irtisanomisesta tai muista, niin ei ole mitään estettä hoitaa niitä niin kuin empaattisesti ja hoitaa niitä niin kuin hyvin niin, että huomioi sen ihmisen, joka siinä istuu vastapuolella. Ja mä koen niin kuin vaikeaksi tilanteeksi tommosia, jos pitää jonkun työsuoritukseen puuttua tai just näitä irtisanomisjuttuja tai muuta. Mulle vaikeimpia esihenkilötehtäviä on ollut, kun mun työntekijän äiti kuoli yllättäen. Tai muita tämmöisiä niin kuin tilanteita, missä mennään sieltä, niin pitkään kun me puhutaan töistä, niin se on kuitenkin asia, jonka ympärillä voidaan toimia. Ja mun on helppo suhtautua siihen. Ei mulla ollut siitä haasteita. Mitä mä teen senkaan, jonka äiti kuoli? Ei. En mä tiedä yhtään. Mä jouduin niin kuin improvisoimaan se ihan hatusta. Toi menikö hyvin? Niin. No se ainakin jatko töissä, että ilmeisesti meni. Et pärättänyt semmoista vitsiä siihen. Mutta toi on myös niinku paha, että itselläkin ei tietenkään voi avata se, koska omia työntekijöitä, kun tulee jotain perhepiirissä tai tuommoisessa jotain tapahtumia tai sattumia, niin se, että miten siihen suhtautuu ja että sieltä tulee soittoa, että ei pysty tulla, että tilanne on näin, niin siihen suhtautuminen on tosi hankalaa, mutta kuinka monesti mäkin joutunut jo lomauttaa ja irtisanoa, ja jos sanonut suoraan, että vaikka irtisanomisessa kertonut vaan se fakta, että mä palkkaisin sut tekemään tätä työtä, tätä pitää saada tämän verran aikaiseksi, jotta tämä on edes maksat omas palkkas. Sä et saa sitä aikaiseksi. Laatu ei ole semmoista, että se hyväksytään, niin ei, mulla ei ole muuta mahdollisuutta kuin irtisanoa. Siis tyyppisesti se luettelee faktat, ei se ikin tunnu mukavalta, ei se ole ikinä kivaa, aina se tuntuu paskalta, mutta taas miettii itse niin päin, että jos mä olisin tuossa toisella puolella, niin mä haluaisin kyllä se kuulla oikeasti ne syyt, faktat pöytää, ja jos on jotain kehitettävää, niin missä sitten pitäisi kehittyä. Eikä myöskään polttaa siltoja. Mä oon oppinut kantapääkäytössä, että rakennusala on semmoinen, että siltoja ei kannata polttaa, koska aina kun sä menet uudelle työmaalle, niin ei semmoista työmattaria enää tänä päivänä olla, jotta ei tuntisi sieltä jotain, tai että meillä on joku yhteinen tuttava, tai me ollaan oltu yhdessä jollain samalla työmaalla. Menee siellä kahvipöytään istumaan, niin sitten löytääkin niitä, että me ollaan oltu 20 vuotta sitten samalla tuolla työmaalla tuossa, kun rakennettiin Tapiolla pääkonttoria tai jotain muuta vastaavaa. Niin kuin siis tämä rakennusala on todella pienet piirit. On, mutta sitten ne on myös sellaisia, että ne niinku muistaa ikuisesti esimerkiksi ne tilanteet, että vaikka oma esihenkilö on töpeksinyt jotenkin jonkun pahasti, vaikka nyt toi sun esimerkki tai mikä tahansa, että sitten kun sen oikeasti pahasti hoitaa väärin sen tilanteen, niin sen kyllä ihmiset muistaa niin muistaa aina. sen hyvästikin. Varmaan voi hyvästikin niin. muistaa, mutta se ehkä se pahasti muistaminen just tähän näihin pieniin piireihin, että kun sen luottamuksen on kerran tosi pahasti vaikka menettänyt, niin kyllähän se on tosi vaikea niin kuin lähteä siitä rakentamaan sitä uutta yhteistyötä, ja jos pitäisi saada sitten sitä luottamusta syntymään. Mutta tähän niin kuin just tähän palautteen antamiseen ja tähän sun irtisanomiskeskusteluun ja siihen, että vastapuolenakin haluaisi kuulla sen, että mitä sillä päälliköllä on sanottavaa, niin mulla on ihan niin kuin hauska omakohtainen kokemus asennusvuosiltani. Mä olin vesikattoasentajana silloin huoltopuolella, ja se kasvoi se liiketoiminta valtavaa vauhtia, oli niin kuin paineita palkata työnjohtaja, ja siihen aikaan naivisti ajattelin, että se, että mä olin niin kuin siinä huoltopuolella se paras pellinvääntäjä, niin tekee musta parhaan työnjohtajan. Ja siihen sitten palkattiin ulkopuolelta joku, ja mä kävin niin kuumana siitä, että ei mitään järkeä. Ja sitten se niin kuin jäi pyörimään mun sisälle se tunne, mä en niin kuin päässyt eroon siitä. Ja monta kuukautta myöhemmin mä menin sitten päälliköltä kysymään, että mikä homman nimi, että niin kuin, miten tämä homma tästä lähtee. Sitten se katsoi mua silmiin syvään ja sanoi, että mennään Lauri tupakille. Ja mentiin siihen aikaan tupakoin vielä, ja mentiin tupakille, ja sitten se istuu alas ja sanoi, että vittu Lauri, kun sä oot niin saatanan negatiivinen jätkä. Niin kuin kaikkia rupeaa vituttaa, kun sä tuut töihin. Et sä tuut joka aamu ihan perseeseen ammuttuna karhuna töihin, ja kaikki vaan niin kuin, sä soitat työmaalta ekana, että tää on huonosti ja tää on mennyt huonosti ja ei tätä voi tehdä näin. Ja
No tietysti luonteva reaktio suomalaisella tämmöiseen on niin kuin tämmöinen vankka siilipuolustus. Ei musta ollut mitään vikaa. Mutta mä sitten viikonlopun aikana kuitenkin mietiskelin sitä siinä ja älkää kysykö miksi, mutta jostain syystä mä onnistuin kurkkaa sinne peiliin ja totesin, että ei se nyt ehkä ollut ihan hyvä tyyppi, joka sieltä katsoi takaisin. Ja mä päätin, että mä menen maanantaina duuniin fake it till you make it asenteella ja teeskentelin ilosta pirteetä hyvän tuulista. Toivotin hyvää huomenta kaikille, otin työmääräimet, lähdin keikoille, kävin tekemään ne pois, tulin takaisin. Ja viikkoa myöhemmin mä tajusin, että mun ei tarvitse enää feikata. Ja se ero oli ihan valtava siinä niin kuin omassa jaksamisessa ja omassa fiiliksessä sen jälkeen, että yhtäkkiä niin kuin sai aikaiseksi 4-kertaisen määrän duunia siinä niin kuin saman työpäivän aikana. Ollaan tämän kyseisen päällikön kanssa monet kerrat juteltu jälkeenpäinkin siitä, että se oli mulle iso semmoinen, että se osasi oikealla hetkellä ottaa riveleistä kiinni ja läppästä poskille, että nyt herätys, ja just mulle oikealla tavalla. Jollekin toiselle se pitäisi hoitaa jollain toisella tavalla, mutta mulle se piti hoitaa tolla tavalla, ja hän osasi sen. Ja se teki, vaikka se otti päähän ihan sairaasti siinä hetkessä kuulla se palaute, niin se oli kuitenkin ainut oikea tapa hoitaa se. Ja ainakin sun kohdalla. Niin. Mutta kuitenkin summa summarum parempi, että se palautteen sanoo liian suoraan, kuin jättää sanomatta, joka on mun mielestä se kaikkein niin kuin pahin. Että jos et sä saa sitä juurisyytä sieltä takaa, kun ihmiset kuitenkin vaistoo sen, jos siihen keksitään jotain tekosyytä jossain niin kuin tilanteessa, tai se, että saat niin kuin loppuu hommat, niin miten sä voit kehittyäkään, jos siitä ruvetaan jotakin naamioimaan jotakin, että joo, että tässä on tuotannollisia juttuja ja tälleen, ja todellisuudessa sä et olisi tarvinnut mitään muuta kuin se, että niin kuin, vaikka se fakta, että sä oot niin negatiivinen ihminen, että täällä työmaalla ei ole niin kuin kaveri, joka haluaa sun kanssa työskennellä. Et niin kuin, se on fakta. Et niin kuin on itselläkin ollut tämmöinen tilanne, että joutuu vaan sanoa kaverille, että, niin kuin, että mulla ei ole enää kaveri, joka haluaa työskennellä sun kanssa. Se on ihan täysin mahdottomuus. Ei me pystytä jatkaa. Et niin kuin, laita uuden kaverin, niin sitten ei kuulu kauaakaan, niin sitten tulee vastaus, että ei halua sun kanssa olla enää samalla työmaalla, että lähtee meillä firmasta. Niin et sä voi semmoisen kanssa jatkaa, mutta kumpi olisi ollut parempi sanoa niin kuin asiat on, vai sitten rupeaa jotain liirunlaarumisia. Eihän se kaveri voi ikinä muuttaa sen käytöstä. Just näin. Mutta toi on sitä, että just et niinku johtamisosaamista myös, että niinku, vaikeita päätöksiä, mutta se, että ne päätökset pitää tehdä, koska jos tuollaisessa tilanteessa sitten niin kun väistelee sitä päätöstä ja tekee jotakin muuta, mitä ehkä on mukavampi tehdä tai johon on jo jotakin teknistä osaamista, niin sittenhän siinä käy, että sulta lähtee ne parhaat työntekijät sen yhden vaikean ihmisen takia sieltä, kun sä et alun perin hoitanut sitä ongelmaa. Niin kuin keskustelemalla tietenkin aina ensin on hyvä yrittää puhumalla, mutta sitten niin kuin tarvittaisiin muilla toimenpiteillä myöhemmin. Mutta aina ensin tietty se suora puhe. Tuossakin on hyvä muistaa vaan tuossa palautteessa se, että millaista on laadukas palaute. Se ei vie loppujen lopuksi pitkälle, että joku sanoo, että hyvä Lauri, se meni hyvin. No, mikä kohta? Niin, mikä kohta. Vaan että se palaute tuntuu ihan paskalta koko ajan. Niin, vaan se pitäisi pystyä kohdistamaan konkreettisiin tekoihin ja valintoihin se palaute aina. Se olisi niin kuin ihan älyttömän iso juttu, että Lauri, se meni hyvin sen takia, tai muun muassa siksi, että sä tuossa kohtaa ymmärsit tehdä tolla tavalla. Silloin mä saan siitä jotain konkreettista itselleni, mutta jos se on vaan semmoinen lämmin selkään taputtelu, että hyvä, se meni hyvin, niin ei siitä jää mulle mitään käteen. Ja sama toiseen suuntaan, niin kuin korjaavassa palautteessa. Kohdistakaa se valintoihin, tekoihin. Silloin jotain kaikupohjaa. Tämä on hauskaa, kun itse toiminut tuolla kulttuurin puolella tosi pitkään, ja siellä taas ollaan tavallaan täysin päinvastaisessa maailmassa sen puoleen, että kun ihmiset on kaikki ekstrovertteja, suurin osa, ketkä on taiteilijoista tai kulttuuripuolella tekemisissä tai sinne tuotantopuolelle ajautuneita, ja siellä kanssa hyvin voimakkaasti tuotantoyhtiöissä mennään sillä tavalla, että sä etenet pallilta, tuo on ollut pitkään talossa ja tehnyt sitä, no se osaa sen homman, mutta samalla kun se vaihtaa toiseen hommaan, niin sille tuleekin 10 alaista tai vaikka 30 alaista, se johtaa jotenkin osastoa täysin kykenemättä olemaan ihmisjohtaja, ja sitten kun sillä on semmoinen ekstrovertti, kaikki tavallaan antaa sitten sitä verbaalista palautetta
hyvin suoraan ja hyvin monisanakääntein, tajuamatta yhtään, että siinä niin loukattiin lähisukulaisetkin siinä sivulauseessa, että se on sillä jännä maailma. Toki sielläkin ollaan herätty nykyaikaan ja monessa firmassa myöskin ihan lehtien palautteiden ansiosta, kun ne monesti sitten nousee kohuotsikoihin sitten tuotantoyhtiöt sitten epäasiallisen johtamisen tai ohjaamisen tai minkä takia hyvänsä, niin mutta siellä olen itsekin ollut todistamassa hyvinvointikyselyä, missä hyvinvointikyselyn tuottaja, joka luki sen sitten ääneen, oli sillä tuumassa siitä palautteesta, että mitä vittua, ei tämä näe, ettekö te saatana tajua, että ei tässä, mitä te valitatte. Niin sitten että tapoja on monia ja ei välttämättä ole parempi sekään, että on liian avoin asioista. Mutta joo, tämä vaan esimerkkinä, että jos ollaan sitten rakennusalalla vähän ehkä jyrmympiä jossain asiassa, niin ei se täysin päinvastainenkaan aina parempi ole. No ei varmasti ole, mutta on kyllä hyvä ehkä esimerkki siitä, että ei välttämättä ollut tunneosaaminen ihan kohdallaan, kun ei olisi omaa tunnetta osannut suodattaa siinä hetkessä. Oli liikaa tunnetta. Niin, mutta että meillä on tosiaan Ralassa nyt sitten tämän kuluvan vuoden ja seuraavan 2 vuoden strategiassa kulttuuri, ja toinen teema on vastuullisuus, mutta tämä kulttuuri niin kuin hyvin vahvasti. Ja tätä johtamisen kokonaisuutta on tarkoitus kehittää eteenpäin. Meillä on itse asiassa nyt ollut käynnissäkin tässä tämmöinen henkilöstötuottavuuden haaste, mikä liittyy nimenomaan tähän, että miten näitä esimerkiksi sitä tunneosaamista voidaan kehittää ja voidaan sitten saada käytännössä konkreettisesti henkilöstötuottavuutta paremmaksi yrityksissä. Ja sitten meillä on lähdössä johtamisen kehittämisen, nimenomaan ihmisten johtamisen kehittämisen pilottihanke rakennusalalle. Ja siellä sitten tämmöinen rakennusalan esihenkilöistä koostuva pilottiryhmä saa koulutusta sen hankkeen puitteissa ja tutkitaan nimenomaan sitä, että minkälaista niin kuin ihmisten johtamisen koulutusta, minkälaisia menetelmiä, mitä pedagogisia menetelmiä, mitkä olisi niitä parhaita, jotta niillä esihenkilöillä olisi niitä valmiuksia sitten hoitaa, kun tulee se vaikea tilanne. Oli se sitten ihan mikä tahansa vaikea tilanne, niin lähtee niitä ratkoa. Yksi kysymys pakko kysyä, koska te olette enemmän tuolla puolella myöskin kokemusta sieltä työjohdon puolelta, niin mikä teidän näkökanta on? Onko kaikista hyviä työjohtajia? Ei. Johanna? No siis mä sanon vähän tälle pikkusen poliittisesti korrektimman vastauksen, että se on paljon kiinni siitä motivaatiosta. Eli varmaan niin kuin lähtökohtaisesti siis ainahan kaikki on opittavissa noin niin kuin isossa kuvassa, että jos motivaatio on kohdallaan, niin kyllä ihminen oppii melkein mitä tahansa. Mutta sitten se, että jos ei ole sitä motivaatiota muuttaa sitä omaa käytöstä, tarvittaisiin katsoa sinne peiliin ja niin kuin kehittyä ihmisenä, koska se on myös sitä, että sä pystyt niitä omia tunteita käsittelemään kaikkea tätä. Niin jos ei sitä motivaatiota ole, niin aika kivinen tie. Että Laurin nopea vastaus oli sikäli hyvä, että varmasti se pitää paikkansa, että jos se on vaan se, että mä haluan olla työjohtaja sen tittelin takia, niin se on niin kuin väärä tie. Jos ihan niin kuin ruvetaan miettimään, että mitä se työjohtaminen on, mitä on työjohtaminen, niin mä oon perkanut sen niinkin yksinkertaiseen formaattiin, että siinä vastataan työntekijän M-kysymyksiin. Mitä tehdään, missä tehdään, milloin tehdään, miten tehdään, millä tehdään. Ja sitten motivaatiotekijät perään, milloin valmis, miksi tehdään. Nämä 5 ekaa on työn tekemisen edellytykset. Ilman vastausta noihin kysymyksiin ei pysty tekemään työtä, ei kukaan meistä, ei mitään duunia. Se, että millä tavalla se vastaus hankitaan noihin, niin se on sitten ehkä enemmän ihmisjohtamisen puolella. Mutta että noihin kysymyksiin on pakko olla vastaus, jotta voi tehdä töitä. Ja siihen kaveriksi lyödään sitten tämä niinku tunnejohtaminen, ihmisjohtamisen aspekti. Niin mulla on, kun mä teen töitä paljon semmoisien työjohtajien kanssa nyt, jotka eivät ole saaneet mitään perehdytystä siihen tekemiseen käytännössä, että he on niinku timpurista ponnistaneet sinne, niin mä oon sanonut niille, että ihmisjohtamisen perusteet kohtele kaikkia saman sääntökirjan avulla. Jokaisella on eri säännöt, jokaisella meistä on eri uniikki tilanne, mutta se sääntökirja, minkä perusteella meitä kohdellaan, se pitää olla sama kaikilla.
Ja että on parempi, että olet vaikka mulkkutyöjohtaja, kunhan tasapuolisesti mulkku kaikille. Et silloin pääsee jo niinku se top 25% työjohtaja, jos sä vastaat niihin M-kysymyksiin ja oot tasapuolinen kaikille, niin oot niinku parhaan neljänneksen seassa. Niin, että tuohon pystyy allekirjoittamaan, että jopa jos joku on mulkkuta ja se ei osaa asioida, mutta siltä aina tulee samalla tavalla kaikille, niin tietyllä tavalla, kun työmaalla tiedetään se niin kuin henkilö aika nopeasti ja myös sen toimintatavat opitaan. Et, niin kuin, se tulee aika nopeasti, mutta just sillä tästä kirjoitetaan itselle pääsykoe. Siis se, että koska itse on nähnyt ja valitettavasti törmännyt semmoisia henkilöitä, jotka ei ikipäivänä pitäisi millään tavalla olla niin kuin mitään työjohdollisissa työtehtävissä. Ne ei aiheuta mitään muuta kuin haittaa, ne ei halua mitään muuta kuin niinku, korostaa omaa hyvyyttään siellä työmaalla ja niinku, pikemminkin semmoisia niinku narsisteja, niinku kiusaaja luonteiltaan, niinku piirteiltään, että niitä on tuolla ja jokainen meistä, ketä on ollut työelämässä, niin voi varmasti allekirjoittaa sen, että on tämmöisiä törmännyt, niin sitten sekin, että miten niinku haetaan vaikka insinööriksi opiskelemaan rakennusalapuolelle, niin onhan siellä pääsykokeet. Mitä siellä luetaan? Matematiikkaa, fysiikkaa? Onko siellä mitään edes kysymystä liittyen jollain tavalla edes vaikka asennoitumisesta johtamiseen? Ei ole. Ja se olisi niin kuin mun mielestä lähtökohtaisesti se just siivuja voi olla hyvä työjohtaja rakennusalalla, että niin kuin tilanteesta se, että se olisi se eka, mitä pitäisi siellä kysyä. Mutta eikö se pääsykokeessa ole turha kysyä tuosta, kun ei siellä koulussa kuitenkaan kouluteta johtamista loppujen lopuksi, että mitä hyötyä siitä niin kuin siinä vaiheessa on. Mites Mikko sulla, kun sä oot kuitenkin, säkin oot esimies ja sulla on alaisia, niin sanoppa rehellisesti, että miten sä oot opiskellut johtamista, onko sä koskaan miettinyt sitä, sä ootkin löytänyt jossain vaiheessa, että sulla on useampi työntekijä, onko sä saanut palautetta siitä, paskaa palautetta, onko sä ottanut opiksesi vai onko sä niin haisattanut paskat? No itse mä joudun eka kerran esimiesasemaan 16-kesäisenä, mä olin vielä työharjoittelussa työmaan nokkamieheksi. Muut oli niin kännissä, että ne voidaan mennä sinne vastaava niinku, tai sinne työmaapalaveriin juttelee niinku aikatauluista. Ja mä olin ainut työntekijöistä, joka oli selvinpäin. Ja mut laitettiin sinne ja eka kysymys oli, että milloin toi homma on valmis. Ja mä kysyin, että milloin se pitää olla valmis ihan selvä. Ei mitään hajoa mistään, että milloin se pitää olla valmis. Perjantai se on sovittu, että itse on perjantai valmis. Sitten vastaavaa, että ei varmaan ole. Että jos se on näin sovittu, niin on valmis. Ja ihan niin kuin pokkana. En mä tiennyt mistä aikataulusta tai mistään muustakaan mitään, että oliko mä tokaa päivää siellä työmaalla. Ja niin kuin sinne istutettiin, niin sitten mä menin sen jälkeen sanomaan vaan näille sitten työkavereille, että vähän niin kuin nostettaisiin sitä, että perjantai kuulemma pitäisi olla niin kuin valmis, että niin kuin, joo, niin varmaan pitäisi olla. Mä, että no niin, ne sanoo, että pitää olla valmis tai me kaikki lähdetään helvettiin täältä. Koska siellä puolella niin kuin sanot, naureskeltiin, ei varmaan ole ja niin katsotaan vaan, ei varmaan ole. Ja ne oli asennoitunut siihen, että ei ole. Ja mä taas sitten sanoin sitten ihan pokkana näille juopoille, sitten, koska mua ärsytti se niin kuin eri juopottelu, että, niin kuin, että nyt niin kuin, että se on, joko me saadaan perjantai se homma valmiiksi, että me lähdetään helvettiin täältä. Me lennetään pihalle. Niin se oli perjantai valmis. Me panettiin aika pitkää päivää siellä ja sitten sen jälkeen se työmaalla vaan ilmoitti, että tästä lähti hän asioi mun kanssa. Niin. Ja sitten pomo sanoi, että älä vittu mene sanomaan, että sä oot työharjoittelussa täällä. Että se tulee muuten sanomista. Mutta siis se on eka kerta, kun mut on niinku laitettu niinku nokkamiesasemaan. Ja sitä kautta sitten joutunut useammalla työmailla ja sitten tietyllä tavalla se, että sitten kun saanut jotain keikkoja, niin hoitanut sitä alusta loppuun ja niin sanotusti kantapää kautta oppinut myöskin monia asioita. Että onko se paras oppikoulu? Ei välttämättä, mutta se on se perinteinen oppikoulu myöskin. Ja sitä kautta mä oon myöskin oppinut sen, että minkälaisia ihmisiä vaikka mä palkkaan itselle töihin. Jotkut saattaa naureskella sitä, mutta mä katson myös niin päin, ei mikä se osaaminen, mikä se kokemus on ja tälleen. Mä katson silleen, että onko tämä semmoinen kaveri, kenen kanssa mä voisin lähteä työpäivän jälkeen bisselle. Kaikki ei sovi kaikkiin tiimeihin. Jos vastaus on ei, niin mä en ikipäivänä tule palkkaa semmoista ihmistä.
Mä oon tehnyt senkin virheen, että palkannut ihmisen, joka mä ajattelin silleen, että tämä on tosi hyvä, tämä hoitaa tälleen, mutta sitten jää vähän semmoinen vivasu, että mä en kyllä haluaisi tämän kanssa niinku siviilis keskustella. Mutta mä oon todennut sen, että se on niinku myös se, että kenet kannattaa palkata, niin että yritä pitää sitten periaatteesta kiinni, että jos se henkilö on semmoinen, että mä en voisi lähteä sen kanssa työpäivän jälkeen niinku bissillä käymään, niin en palkkaa. Sä puhuit aikaisemmin tuossa, puhuttiin näistä vaikeuksista isoissa ja pienissä firmoissa, niin sä koit, että pienissä firmoissa asiat on helpompia, niin sä myös nyt kuvailit juuri sen osasyyn siihen, että miksi pienissä firmoissa on helpompaa, miksi se kulttuuri on osittain vähän parempi. Ja se on sen takia, että siitä tulee automaattisesti aina jonkun tason kaveripiiri, halusta tai ei. Isoissa firmoissa ei ole sitä mahdollisuutta valita sitä piiriä samalla tavalla. Ja sitten se myöskin sekoitetaan. Se piiri, mitä jollain työmaalla on ollut vaikka kattonoita vastaava ja sitten näiden runkomestarien ja sisämestareiden hommat niinku toimii niinku uskomattoman hyvin. Niinku, mä haluan nähdä työmaalle niinku päästä tulevaisuudessakin. Niin sitten kun seuraavalle työmaalle menee, jossa sattuu joku niistä vaikka se sama vastaava olla. Se missä ne on, joo, en mä saanut pitää niitä, kun meillä meni niin hyvin se työmaa, niin nyt ne laitettiin eri työmaalle ja nyt mä sain tämmöiset tunarit tänne. Niin. Et heti sekoitetaan, kun se pakka toimii, niin se käännetään ympäri, että hei, tämä toimii, menkääs muille työmaille. Ja siis toihan on niinku se, että jos ajatellaan tätä rakennusalaa, niin se, että me ei huomioida sitä, mikä kommunikaatiolle, viestinnällä, kaikelle, mikä vaikutus sillä on, siis jo siihen, että miten se viesti kulkee ja miten nuo tiimit muodostuu. Niin työmaalla on ihan sama asia, mutta sitten myöskin, niin kun, jos ajatellaan, että on hanke, missä on suunnittelijat, valvoja, rakennuttaja, tilaajan edustajat, niin senkin porukan pitää toimia yhteen. Niin sitten, että sulla tulee aina se uusi, aina niin kuin sulla on uusi porukka, aina se lähtee muotoutumaan uudestaan ja sitten joskus tulee se niin kuin jackpotti, että ne on sellaisia ihmisiä, joiden kanssa on helppo tulla toimeen, jotka osaa niin kuin nämä, mitkä ne oli peruskohteliaisuus ja tekee mitä lupaa ja niin kuin näin, milloin päästään jo niin kuin erittäin pitkälle. Mutta sitten on niin kuin se, että sit monesti tulee näitä ongelmia. Ja sitten tämä on vielä hämmentävä tämä rakennusalan kulttuuri. Että sitten kun on niitä ihmisiä, jotka on vaikeita, mitä voi kutsua monilla värikkäillä mieleen, mitä mä sillä ilmaisuilla, mutta niin kuin alalla sitten tunnetaan näitä vaikeita ihmisiä. Ja sitten ne on niin kuin kymmeniä vuosia siis työskentelee, ja ei yhteistyötaidot on 0 tai miinuksen puolella, ja kaikki menee aina myttyyn, ja hankkeessa on hankalaa ja näin, niin siitä huolimatta ne vaan on tällä alalla. Niin tämä on esimerkiksi just tämmöinen mielenkiintoinen kulttuuri-ilmentymä, että ei tämän esihenkilö kukaan puutu siihen, ja jos esimerkiksi tämmöinen vaikea henkilö on tilaajan puolella, niin se alkaa vähitellen, niin kuin urakoitsijat rupeaa oppimaan ja rupeaa tulla kalliimpaa tarjousta, kun sinne tulee sitä vaikea ihmisen lisää. Ja kaikki tämä, minkä niin kuin varmaan monet tunnistaa. Mutta ei me oikein, niin kuin, ei me puhuta niistä asioista, eikä me oikein tunnisteta, ja sitten ne asiat vaan niin kuin saa olla ikuisesti, jolloin se kulttuuri ei muutu, ja johtaminen ei muutu, ja asiat ei muutu. Niin sitten siihen vielä voidaan sekoittaa samaa soppaa se, että mikä rooli jollain rakennuksen valvojalla on. Että jos se valvoja on se hankala tyyppi, joka pääsee sinne vaan siksi, että se on ollut siinä kylässä valvojaa 20 vuotta, niin sehän voi vielä, niin kuin, että vaikka kaikki muut toimisi tosi hyvin yhteen, niin toi voi vielä niin kuin sotkea sen koko pakan siinä kohtaa. Niin. Meillä on varmaan kohta aika alkaa loppulasketelemaan loppurinnettä alaspäin tässä jaksossa, ettei mene liian pitkäksi jakso, niin nyt on vielä mahdollisuus viimeisiä tärkeitä asioita, mitä jäi sanomatta, niin nostaa pinnalle. Mä muistan, tuliko puhetta tuossa alussa, että mitä Lafa Oy tekee. Se taisi jäädä sanomatta. Jäikö se sanomatta? Mutta kai se on tässä käynyt ilmi, että ilmeisesti johdon konsultointia. Niin konsultin retalle me taidaan olla. Joo. Kai siitä. Työjohdon ympärille erilaisia konsultointivalmennuskoulutuspalveluita rakennusalalla. Ei muuta kuin jaksokuvauksesta numero talteen. Oliko Johannalla vielä sydämellä? No ehkä tästä niin kuin voisi vetää tätä keskustelua yhteen, että rakennusalalla on paljon asioita, miten me toimitaan ja miten me ehkä tehdään, mitä me ei välttämättä mietitä eikä kyseenalaisteta, että onko tämä järkevää. Niin mitä enemmän näitä asioita näistä puhutaan, mitä enemmän ihmiset miettii, oikeasti se lamppu syttyy, että hei, nythän me voitaisiin tämä tehdä muuten fiksummin. Ja mäpä käyn sanomassa, että nyt tämän voisikin tehdä tälleen.
niin sillä on oikeasti iso merkitys. Ja siinä on niin kuin tosi iso potentiaali ihan koko rakennusalan kannalta, että jos me saadaan sieltä niin kuin 1% parempaa tai 1% tehokkaampaa tekemistä, niin sillä on jo tosi iso vaikutus. Niin pieni askel kerrallaan, niin kyllä tämä tästä. Ja kuten pienillä asioilla on iso merkitys, niin kuin Lauri sai palautetta esimieheltä, että eläpä on tämmöinen, se on varmaan vaikuttanut jollain tavalla koko siitä päivästä tähän päivään ihan asti on, siihen, on. että miten katsoo asioita ja havainnoi ympäristöä. Todellakin. Ja siis se välitön vaikutus siinä työyhteisössä oli huikea, että niin kuin näin jälkiviisaan on helppo katsoa sitä, että kaikkien muidenkin suoritustaso nousi vain siksi, että mä en ollut enää niin niin. Mutta tuosta tuli hyvä se pointti silleen, että milloin viimeksi kysynyt vaikka, että miten menee, mitä kuuluu, että jos siinä nyt työjohtaja voi miettiä, että vaikka jokaisen työntekijän kohdalla, että milloin viimeksi on niin kuin kysynyt, että miten kuuluu, miten menee, niin jos ei nyt suoralta kädeltä osaa sanoa sitä päivämäärää ja hetkeä, niin sitten voi vaikka nyt heti seuraava kerran, kun näkee niitä työntekijöitä tai on heidän kanssa tekemisissä, niin aloittaa vaikka se sillä, että mitä kuuluu. Jep. Koska se pelkästään, että niin kuin vaikka et sä välittäisi niitä tai välitä, niin se, heidän pitää tuntea se, että heillä on semmoinen fiilis, että heistä välitetään, miten se muuten saa kysymällä. Ja tuohon voi ottaa sitten vaikeuskerrointa, kun varmasti kuulolla on niitäkin, jotka kyselee, että mitä kuuluu, niin sitten voi pyytää palautetta omasta johtamisesta. Hei, mitä mulla on mennyt? Mitä mä voisin tehdä paremmin? Niin. Ja kyllä siihen yleensä vastauksia tulee. Ne on ehkä vähän hienostelusti ilmaistuna, mutta yleensä tulee jotain kuitenkin. Niinpä. Hyvä. Me jatketaan Raksapodin tekemistä Mikon kanssa omine tunnelukkoinemme ja emmekä kysele, mitä kuuluu edelleenkään, koska hyvin tämä pyörii näinkin. Mutta kiitos Lauri ja Johanna vierailusta, oli mukava keskustelu ja tästä kiitos Rola ja kiitos Lafa tästä jaksosta. Kiitos itsellenne. Ja varmasti tästä aiheesta tullaan tulevaisuudessa keskustelemaan lisää. Ehdottomasti. Ja mepäs näemme taas ensi viikolla. Näkemiin. Moro. Moro. Raksapodi.